No niin, morjesta vaan kaikki mun kattojat. Meikäläinen on Tepatus ja nyt pelataan tämmöstä tosi hupaisan hauskan näköistä peliä kuin... Ui saatana, mikä sensitivity. Ei noin. Pistä nyt. Eiks tätä saa enää pienen? No ei haittaa. Kuin Mental Hospital ja... En lukenut mitään ihmeellisiä... Oi, mä tuhlasin yhden kudin jo. Siis onks tää oikeesti tää saakelin... ase niinkun piilossa täällä? Elikkä tää on joku kauhupeli. Ja mua pelottaa aivan homona siis tällä hetkellä. Mulla on siis kuulokkeet tällä hetkellä korvissa. Ja ainoa periaatteessa valo, mikä mulle tulee, niin on tää mun vieressä oleva näyttö ja... Miks tuolta näkyy, että tuolta... Niin, tässä on näyttö, siis tuolta tulee valoa. Mutta joo. Me ollaan näköjään jossain... mielisairaalassa täällä ja... Käppäilän yksin aseen kanssa, mikä ei taas ole kauhean hyvä asia. Ja täällä on tyhjä tämmönen pyörätuoli ja... Tämmönen. Älä nyt saatana. Mulla on kuulokkeet, kun mä pelottaa ihan sairaasti. Häh? Minne kaikki joutus? Anteeksi, pakko pistää vähän hiljemmälle. Miksi menit kiinni? Aukea. Kiva, kun mä tuhlasin jo yhden kudin. Yhden kudin tuhlasin. Onneksi en sen enempää. No niin, mitäs täällä on meini? Ui saakeli! Mä pelästyin paljon mun oman tuolin natina. Mä kattoisin, että kuka hemmetti mun takana hiiviskelee. Mulla onkin tämmönen... Ui saakeli, mä haluan ampua sut! Ei sitten. Hei, täällä on valo. Et sä jäbä yhtään hiljempaa voi kävellä. Pistä nyt ne valot takas päälle! Hyi saakeli! Tänne vaan. Täällä ei oo mitta. Ai! Ui saakeli! Ui samperi, mua pelottaa aivan homona tällä hetkellä siis. Noni. Mennään. Sieltä vaan kuuluu jostain, help me, varma auta. Hyi, Turpa kiinni! En auta! Huudaks sää siellä vai? Ei voi mitään. Häh? Help me. Aha. Siis totakaan mä en niinku reagoinut tohon mitenkään, mä pelästyn totakin ihan sikana. Oho! Siellä se äijä palaa sitten. Älä huoli jätkä! Mä palaan pian! Close. Mitä close? Sulje. Lähellä. You're already... Kuka sen työnsi? Ai, mä pelottaa ihan sikana. Noni, mä vihaan kauhupele. Onpa pieni amme, kuka täällä on? Ku vauva. Kuka? Siis kuulut tosi hiljaa jostain kaukaa semmonen. Sä et ollu siinä äske. Turpa kiinni, mä en tuu auttamaan sua, mä pelastan itteni ainakin. Paitsi jos se pitää paikkansa, että mä oon jo kuollut, niin... Paljon sit mitään pelasta. First aid, kato, elkkuja. Elkkuja, en mä mene. Jaha. No death, kuulostaapa hyvältä. Avain. Vai niin? Tässä tämmönen kiva maalaus. Tai styroksin palanen. En tiedä, molemmat aika... artistisia juttuja. Mä muistan, täällä oli tää eka huone oikealla. Siihen tarvitsi avaimen, mua pelottaa ihan sikana. Mitä sieltä nyt tulee? Ai, ai, ai! Mikä sä olet? Tulisiko mun avaimen tohon vai? Eiku ei toi olis... Jaa, toi olis niinku...
No voi perhana, en varmaan sit mehekään tosta ovesta. Eikö toi se palannu äijä? Voi piru. You're already dead. No aika hiljasta on meidän. Itseni mielestä vielä en ole kuollut. Sitä odotellessa. Hei, täällä on huone. Kukkuu. No niin, sisään vaan. Ai! Mulla on kuteja! Mene pois! Mulla on kutei! Yääk! Miks mä edes pakota itteeni pelaa tällä? Sen mä edes tykkään näistä. Noni, se sama aukena. Joo! Mennään tänne, joo, hyvä idea. Kukkuluuru, motherfucker. Täällä on pilleripurkit menny ihan sikin su- Onpas tää mukava paikka. Breath. Millä mä nyt? Häh? Selvä. Kaikki äänet ja musiikit ja kaikki loppus yhtäkkiä. Mitäs täältä löytyy? Kaunis taivas. Ja kaikki, ketkä on uskaltanut katsoa tänne asti, se 16 toimi viimeksi ihan sika hyvin siinä Minecraft-videossa, niin kaikki, ketkä katsoo tänne asti, niin sano, että... Joo, sanokaa siellä, että hyi piru, sanotte siellä kommenteissa. Se on näköjään eka asia, mikä mun huusin, niin sanokaa se sitten. Jaha. Pää hajotaan, ihan hirveä peli. Oi voi. Kauankohan mä oon nauhoittanut? Ihan sama. Vois ladata tän taas koulussa, kun meillä on siellä se 50 tai 40 tai jonkun megan upload speed. Miksi mä teen tätä vaan yksin kotona pimeässä istu ja pelaan jotain... Yksin himas pimeässä ja pelaan kauhupeli täällä. Onks tää nyt sit kivaa? Tätä täytyykö haluette? Kato nyt, tää on niin pelottava, että mä en edes pysty puhumaan oikein. Kädet ihan jääs. Johtuu varmaan tästä pelaa. Mulla lähti kaikki veret niin äkkiä kaikista paikoista. Ihan kylmäks tuli. Hei, mitä täällä nyt tapahtuu? Ihan kohta tuolta lentää jotain meidän naamaa. NYT nyt. Onko täällä joku? Onko täällä joku? Mua rupes pelottaa, mun takana on joku. Kyllä mun näyttää, että täällä olisi näin valosa. Täällä ei tosiaan ole valoisa, mä voin sen yhden asian sanoa. Mun kamera... Oikeesti. Joo vai. Varmasti visittasin kaikki suunnissa. Tai sitten... No mut joo, tässä oli tämmönen tosi kiva... kiva video ja... Nähdään ensi videossa. Morjes!